No, nyt on makaronit valmiita. Sitten niiden joukkoon lisätään tällaisia tuotteita. Ensiksi me lisätään nyt tämmönen tuohon makaronitten joukkoon. Sitä lämmitetään hetkin. Sitä lisätään semmonen. Sitten lisätään näitä Kariniemen valmis kanapaloja. Lisätään kans joukkoon. Ja sitten sekoitetaan ja lämmitetään. Ja ruoka on valmista. Eli aletaan touhua. Te ette nyt valitettavasti näe vielä, mitä mä tässä louhuin, mutta kohta. Noin. Se on ton näköistä. Ja sitten huilutaan tätä vähän, että pikkusen lisäsin vettä ja että saadaan kaikki aromit irti. Ja tumpataan ne tonne sitten. Noin, ja nyt sitten sekoitetaan tätä. Varovasti, ettei sotketa hirveästi. No kyllä se vähän jo lähti sotkemaan. Tästä tulee erittäin hyvää. Noin, nyt sen voi laittaa takaisin vähäksi levylle. Nyt meillä laitetaan noin kanat tosta. No niin, nyt mä oon ne kanat laittanut sinne. Ois tähän ehkä mun jonkun kolmijalan ottaa, että ois sitten lähnyt paremmin, mutta mä en nyt ottanut sitten. Noin. Ei kun. Maiseta aspitosta. Erittäin loistavaa. Mun mielestä erittäin loistavaa ruokaa. Joo. Näihin sunnuntain ruokatunnelmiin täältä tähän.